siellä on noita puluansojakin. Noi on kans ihan kivoja. Tommonen tuli eilen. Jaahas, se heittää siihen tohon mukava hitti muuten. 3 silppuria maksaa jo juttuja. On se kyllä ihana toi symboli, toi nimeltä silppuri. Turtlesien vihollinen, Turtlesmunien paholainen silppuri. Silppuri, ketä Turtlesia on kattonut, niin siellä on semmonen paholainen kuin silppuri. No alkaa vähän harakka, siellä on keissatyttöä, pöllönsilmää ja blokkereita. Tämähän alkaa vähän yrittämään taas. Kyllähän taas muutaman päivän ollut kyllä erittäin pirteessä kunnossa kyllä tämä herra Harakka, mutta kun homman nimi on Bandit Denso, niin noudatetaan sitä kaavioa. Höräytä nyt sille, että tuntuu. Höräytä nyt, että tuntuu. Kun niitä vois olla enemmän. Niitä vois olla enemmän. On ollut hyviä. Silppuri on kova pahis, kyllä. On kova. Mutta tää on löysä. Tää on kyllä löysässä kunnossa tämä vei. Se ei meinaa oikein sykkiä meille tämä peli. Ei sitä millään. Jos nyt voisit meille vähän höräyttää. Luppi morjesta ja Ranta morjesta. Hyvää iltaa. Kamalan näköistä, taisi olla 3. Vanttu syö minkä pulu tuo. Näin se on. Näin se nyt on. En tykkää tästä. On kyllä tuhma. On ollut kyllä todella huonossa hapessa toi Vanttu kyllä. On kyllä hyvin märkää. Ei meinaa parru nousta ei millään. Jotain pientä heti taas. Kyllä sieltä puluja nousee. 10-senttisiä varpusia taas. Pörisee. On ollut kyllä kamala. Ehkä se sen sitten vielä ratkaisee. Ehkä se sen sitten loppujen lopuksi vielä sitten ratkaisee. Pahasti kyllä nostattaa noita kuulia liikaa tuolla. Se vähän ehkä ongelmattaa tätä meidän voittamiskulttuuria, joten kyllä tätä sen verran on tullut pelattua, että se yleensä vähän tekee negatiiviseksi tätä voittamista, kun se noita tonne lipsuttelee vähän liikaa noita kuulia. Se on vähän ongelmallista. Jabaan. Ei. Kyllä täältäkin välillä huonoja tulee. Dun. Nope. Pöks. Pöllön silmää. Kuukunan munaa Japania. Anna vaan. Ei. Vitun munia vaan sieltä taas. Tääkö se on se meidän hetki? Nytkö se sitten alkaa lirvauttelemaan? Nytkö se tuhma Vanttu sitten alkaa vai? Nytkö se sitten alkoi vai? Tästäkö se sitten lähtee? No se ainakaan tämä ollut, näin se pystytään. Näin se voidaan todeta kyllä, että toiseen ei ainakaan vielä ollut. Mutta onko se seuraava? Saa nähdä, monta kertaa tää pitää sanoa tää sama lause. Kun todetaan, että nyt ei enää rahaa tähän. Ei jumalauta, on tää kyllä, on niinku, jos pystyis sanoa, että puhutaan myrsky pilvistä, niin ei tästä tuu yhtään mitään. Mikä Solvari se sun juttu oli siellä? Joku purkas siellä pommia ja se yksi oli siellä savussa piilossa. Mä katsoin tänään somesta. Instagramista. Ihan puuhöylä toi. Aivan puuhöylä toi. Joo, no siinä oli semmoista niinku rodemaista pelaamista ehkä. Mehän nähdään muuten Olvari perjantaina, eikö nähdäkin? Mehän perkele muuten nähdään perjantaina. Joo, näin se on. Me nähdään, kyllä. Näinhän se on. Mahtava juttu. Ois pohjaton. Mä oon lama ajan lapsi, pään sisällä koko matsi. Mikä on oikein, mikä väärin, kenelle me velkaa jäätiin. Mä oon lama ajan lapsi, ja sillä mennä loppuun asti. Tässä tää sit